Ai niinku tässä pitää olla zoomit täysille, että tää näkyy kuvassa. Miksi me ollaan niin jumi? Ihan. Tätä on mulla. Ei kyllä pidä ihan hiljaa. Olis kannattanut leikata. Voi kyllä. No, katsotaan ero, mikä tohon on leikattu. Nyt on itse luottanut. Tää on sopia. Jollain on ollut vissi aurinkorasvaa käsissä, kun tää on vähän liukas tää. Ei kyllä pidä kauhean. Mä en nyt siinä kiinni. Progress. Ei hyvin alo. Ihan uutta tänne. Progress.